Mia, nyt saat vaan kertoa kaiken, mitä on tapahtunut. No, hyvä on. Ensiksi. En oikein muista tarkalleen, että missä minä olin. Mutta taisi olla niin, että... olin varmaan jossain metsässä. Sitten näin erään pojan ja kierryin hänen luokseen. Hei, kuka sinä olet? Oi, minä. Nimeni on... En oikeastaan tiedä, mikä minun nimeni on. Olen Orpo ja olen asunut täällä metsässä 10 vuotta. Olin ensimmäiseksi 6 vuotta tuolla lähtemäänkin lähtenyt irti. Olin 6 vuotta kaupungissa ja sitten karkasin kotoa ja olen asunut täällä nyt 10 vuotta. Olet siis 16. Tismalleen. Mennäänkö johonkin? Joo, täällä on aika kylmä. Jep, I know. Tule. Joo. No huhhuh. Sulla on ollut kyllä aikamoinen tarina ja reissu. Varmasti sulla on tosi kauhea nälkä ja oot vähän väsynyt silleen. No itse asiassa mulla ei oo kyllä hirveä nälkä ja edes väsymys, koska no tämä ystävällinen herrasmies, niin se tarjosi mulle yösiä sen majasta ja tarjosi mulle ruokaakin vielä. Joten ei oikeastaan vähän jano, koska näissä on mitään nestettä vähän aikaa. Voi harmillista. Minullakaan ei ole juuri nyt vesipulloa tässä lähellä. Ja missä mun pitää olla nyt se putkiremontti. Siis täällä talossa ei tule yhtään vettä vielä. Ai, sä oot siis just muuttanut. Just näin. Ai, no. Vitsisikö sinä soittaa vaikka äidin hakemaan minut kotiin? Ja saanko minäkin tulla sinne? Totta kai saat. Sopiiko? Juu. Haen kännykkäni. Joo. Ihan mukava tuo sinun siskosi. I know. Soitin äidille ja wow. Niin, mitä hän sanoi? Hän on tulossa hakemaan sinua kotiin. Ja oli kovin yllättynyt, kun sanoi, että joo, Mia on täällä. No uskon sen. No, mä toivon tästä lähteä tuohon ulos ottamaan. Oota, niin? Mikä toi äsken oli? Mikä? No toi pusu. Ei se ollut mitään. No hei hei. Heippa. Nähdään taas. Joo, moikka. Moi. Wow. Nyt on taas tylsää. Vähän vaihteeksi. Voisin vaikka mennä nyt nukkumaan, kun kellokin näyttää olevan jo 9. Joo, 9. Jos vain lepään.